No niin, nyt me lähdetään sitten töistä tuossa kotiin. Teillähän on lunta tuossa satanut. Pikkusen on tuossa talven merkki onne monesti sulanut pois sitten. Jospa se nyt alkaisi pikkuhiljaa, niin ei minua niin tuo lumi, mutta... Ei niinkään tuo lumi, mutta tulisi jäätä. Jäätä. Lähdetään tästä kotiin ja siellähän tosiaan on pikkunen päivän sankari odottaa kotona. Eemi on tänään täyttänyt yhden vuoden. Äkkiä se on mennyt sitä vuosi aikaa, kun poika syntyi. Ja lauantaina pidetään sitten syntterit ja kunnon kemut ja syydään kakkua. Ja ostetaan pikkumiehelle lahjoja. Lähdetäänpäs katsomaan kotiin, mitä se pikku yksivuotias kaveri sillä touhuaa. Missä se päivän sankari on? Missä se päivän sankari on? Siellä! Tulepa katsomaan tänne. La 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 la. Sieltähän se tulloo. Yksivuotias kaveri. Sieltäkö sinä tulit? Mikä sulla on? Ja puhelimen kuulet. Joo.